Tee vielä yksi nosto tähän suuntaan. Niin se on nyt hoidettu, se pitäisi olla kunnossa. Joo, siis tää on kilpailu ja onks tää voittanut ja kaikki. Et se, että joku myy Suomen hevosta ja sanoi, että joo, ei se ole muuta kuin ei ole pärjännyt, että se on vaan laukkailu. Niin sehän on helvetin huono hevonen silloin, mutta tää on voittanut ja pärjännyt. Ja tää on niinku hyvä hevonen. Ei se sitä todista, ettei se pysty olemaan hyvä ratsu. Ymmärrät sen, jos se on pärjännyt ravikilpailussa. Tämä nyt menee paremmin kuin monen muunkaan Suomen hevoneet. Se menee siksi hyvin, kun se on niin helvetin viisas, tai hyvä ja viisas hevonen.